Te huomaatte niistä kalvoista, miten merkittävää tämä raportointikoodistotyö on tälle meidän yritykselle ollut. Kun me aloitettiin tämä työ, niin Havkon tilit oli Oy, mutta huomaatte sieltä kalvoista, että siitäpä on tullut tässä vaiheessa Oyj. Mutta tämä nyt ei todellakaan tämä painovirhe, mutta sinällänsä edustan täällä oikeasti pientä tilitoimistoa, jossa on 20 henkeä töissä, eli kaikki se tieto ja se panos, mikä tähän on tullut, niin on tullut todella sieltä ruohonjuuritasolta ja niiden pienien ja vähän isompien asiakkaiden kautta. Raportointikoodisto, täällä on käytetty tätä slogania, toimii todella monella tavalla ja tasolla. Raportointikoodisto ei suinkaan ole vain tilitoimisto ja pienten yritysten väline, vaan meillä on täällä myöskin pörssiyhtiöitä edustettuna, jolla on myöskin tällaiselle koodistolle käyttöä. Me on suunniteltu heti alusta saakka se niin, että tämä palvelee kaikkia niitä yrityksiä, jotka Suomessa ovat raportointivelvollisia. Mutta on monta kertaa kysytty siitä, kun näitä raportointikoodistopuheita ja esityksiä olen pitänyt, että mitä uutta tässä on? No, tähän on vaikea vastata, koska tämä on kokonaan uusi juttu. Ei tästä voi ottaa mitään, että mikä tässä on uutta. Tämä on kokonaan uusi asia, mikä on toteutettu tähän maahan. Mutta jotta tämä asia vähän aukenee kuitenkin, että mikä tässä muuttuu, niin mä tarkastelen tätä asiaa nyt hyvin käytännönläheisesti käyttäjien kannalta ja sitten kaikkien näiden osapuolten osalta, jotka tähän prosessiin kuuluu. Eli siellä on raportin vastaanottajat luonnollisesti ja ohjelmistotalot ja operaattorit. No ihan ensimmäiseksi totta kai tämä omaa sydäntä lähellä oleva asia, eli mitä tämä merkitsee käyttäjälle. Tämä merkitsee aivan valtavasti käyttäjälle oikeasti. Ja se työ, mitä me nyt tänä päivänä tehdään nykyisillä välineillä, vaikka se johonkin web-lomakkeelle se tieto sitten eri raportin saajille päätyisikin, niin me lajitellaan, kerätään tietoa, tulostetaan paperia, lasketaan yhteen ja täytetään web-lomakkeen soluja. Raportointikoodisto poistaa meiltä tämän työn täysin. Eli koodisto hoitaa sen keräilyn, lajittelun ja välittämisen eteenpäin. Tämä on iso asia. Mutta se, mikä tämän työn myötä on tässä selvinnyt, itse asiassa kun tätä työtä on tehty, niin tämä yhteistyö eri raportin saajien kanssa ja me tuottajina, niin se on paljastanut sen, että miten vähän me tiedämme toinen toisistamme ja toistemme tarpeista. Verohallinnossa on monta keskustelua käyty siitä, että kun verotus perustuu kirjanpitoon ja nyt kun me tiedämme käytännössä, me, jotka täytämme veroilmoituksia, me tiedetään, että on vaikea löytää oikeita kohtia aina silloin tällöin. Mutta nyt se paljastui myös meidän yhteistyökumppanillemme, että tämä ongelma on myös toisinpäin. Eli ei ole itsestään selvää myöskään verottajan puolella, että mistä kirjanpidon erästä nämä itse asiassa syntyy. Tämä on ollut erittäin hedelmällistä. Ja tämän myötä, ja samoin totta kai Tilastokeskuksen osalta sama tilanne, niin tämä työ johti sitten siihen, että samalla kun me luodaan tätä koodistoa, niin me luodaan myös saman tien syntynyttä ohjeistusta, sitä käsitystä, mikä me tässä olemme saaneet, että nyt kun tässä on tämä koodi, vieressä on, jos on vähänkin hankalampi, meillä on pikaohje heti vieressä, että mitä tällä koodilla oikeasti tarkoitetaan. Ja tämä on erittäin merkittävä asia jokaiselle käytännön kirjanpidon tekijälle. Meillä on käsikirja, pikkukäsikirja koodistoluettelossa, joka antaa viitteitä Tilastokeskuksen raportointiin, se antaa viitteitä veroilmoitusten täyttämiseen ja itse kirjanpidon tekemiseen. No tietenkin se, että kun me sitten tänä päivänä näitä raportteja tällä monimutkaisella tavalla tehdään, niin sehän on työtä, joka ei anna minkäänlaista lisäarvoa meidän asiakkaalle. Ja tästä mekin halutaan pois. Meillä on paljon muutakin tärkeämpää tekemistä, eli meidän pitää pystyä keskittymään oikeasti sen talousosaamisen hyödyntämiseen ja laittaa se juuri tasan siihen kohtaan, mihin se kuuluu. No, raportin saajalle näin käyttäjän näkökulmasta tai tuottajan näkökulmasta, niin se aivan varmasti nopeuttaa tiedonkulkua
Eli raportit tulee nopeammin perille, koska se tieto on valmisteltu, kun esimerkiksi tilinpäätös on valmistunut, niin meillä on jo kaikki asiat siellä kohdallaan. Me voidaan siitä samaisesta päättyneestä tilinpäätöksestä antaa saman tien sähköisessä muodossa helposti raportit kaikille saajille. Ja se nopeus, voitte vain arvata, kaikki tiedämme mitä se tarkoittaa raportin saajille. Ja sitten tämä standardoitu tietosisältö, se ihan varmasti mahdollistaa sen, että se on oikeampaa se tieto ja vertailukelpoisempaa. Jo se pelkän koodiston olemassaolo ja sen hyödyntäminen niin vaikuttaa siihen, että tietosisältö on yhtenäistä. Ja nyt kun tämän sähköistämisen tarpeen vuoksi on syntynyt valtaisa määrä erilaisia vaihtoehtoja, että millä sähköistä ilmoittamista voidaan tehdä. On operaattorikanava, on suoria kanavia, on ohjelmistotalojen toteuttamia omia välineitä. Tämä on erittäin hajanainen tämä kenttä ja siellä on paljon solmukohtia, tosi paljon mahdollisuuksia mennä pieleen. Se, että koodisto vaikuttaa myös tähän asiaan. Se tieto, mikä sieltä yrityksestä, tilinpäätöksestä, kirjanpidosta syntyy, on lähtökohtaisesti jo valmista eteenpäin vietäväksi. Sitä ei tarvitse enää kenenkään muun siinä välillä käsitellä, vaan se, miten se muokkautuu siitä eteenpäin raportin saadelle, on jo standardoitu. Ja kun puhutaan standardista, niin raportointikoodiston kohdalla tämä on fakta. Raportointikoodiston sisältöä ei saa muuttaa, vaan siihen kun raportointikoodisto syntyy ja se ensimmäiseen välityspisteeseen menee, niin tarkistuspisteet tulee siihen. Sitä, että onko koodin sisältämä summa oikea, siihen emme ota kantaa, mutta se, että koodi pitää löytyä koodistoluettelosta, jos se ei löydy, niin sitä tietoa ei hyväksytä. Eli tulee vähentämään huomattavasti selvittelypyyntöjä, selvittelytilanteita ja ongelmia tiedon välityksessä. Sitten ohjelmistotoimittajille, operaattoreille, no sehän on ihan selvä, että tällainen selkeä tapa toteuttaa koodisto on hyvä. Nyt on ohjelmistotoimittajat joutuneet miettimään, ei välttämättä ihan sellaista osaamista ole, että jos on verolomakkeita sieltä ohjelmasta suoraan lähdetty koodaamaan, niin se on aika haasteellista puuhaa, kun se on haasteellista ammattikirjanpitäjällekin. Tämä linkitys kirjanpito-ohjelmaan on oikeasti tietoteknisesti klemmaritasoinen ratkaisu. Ei puhuta mistään kovin suuresta tietoteknisestä ponnistuksesta, vaan luoda sinne koodisto, johon sitten nämä ammatti-ihmiset luo linkitykset. Mutta samalla se myös antaa mahdollisuuksia ohjelmistotalolle kehittää omaa raportointiaan. Tosi monesta kirjanpito-ohjelmasta puuttuu muun muassa tunnuslukulaskenta. Ja syy on vain se, että mihin se perustuu. Eihän meillä ole siellä kirjanpidossa kaikkia niitä tietoja, mutta jos se tieto on raportointikoodiston muodossa syntynyt ja se on siirretty tänne koodistoon, me pystytään tuottamaan aivan uudenlaista raportointia meidän asiakasyrityksille. Ja se on ihan selvä, että koodisto myöskin stabiloi sitten sen ohjelmistotoimittajan ylläpitotarpeita. Eli vain se, mistä pitää huolta, on se, että koodisto on olemassa siellä järjestelmässä ja sen muutokset on paljon helpompi ottaa huomioon. No mitä tässä nyt sitten oikeasti käytännössä tapahtuu, eli miten koodisto otetaan käyttöön? Ja se ensimmäinen asia on se, että se yrityksen tilikartta, mehän emme nyt varsinaisesti ole tässä muuttamassa yritysten tilikarttoja, ne on ne mitä ne on ja ne palvelee sitä omaa raportointitarvettaan, sisäistä raportointitarvettaan hyvinkin laajasti. Mutta se ensimmäinen työ on se, että se raportointikoodisto ja tilikartta pitää verrata keskenään. Ja kun koodisto on se, jonka perusteella tiedot lähtee eteenpäin, meidän pitää varmistaa, että siellä tilikartassa tai alatileillä, jota me käytetään kirjausvaiheessa, niin löytyy juuri tasan se tieto, joka sinne raportointikoodiston riville pitää saada aikaiseksi. Se on se ensimmäinen asia. Ja saattaa olla, että joissakin paikoissa siellä tulee lisäystarpeita, mutta varmasti meidän tilikartat on myös niin äärettömän laajoja, että suuret joukot tilien saldoja kohdistuu raportointikoodistossa yhdelle koodille. Mutta tämä kohdistustyö sitten, joka tehdään, niin se edellyttää oikeasti kirjanpitäjän ammattiosaamista niin, että kun se koodisto vie suoraan esimerkiksi veroilmoitukseen tietoa,
niin silloin täytyy tietää jo kirjaamisvaiheessa, että mihin tämä tulee päätymään. Ja siksi tämä on oikeasti niin kuin ammattityötä. Sitten kun tämä on tehty, eli kirjaukset syntyvät tilikarttaan, tilikartta on kohdistettu raportointikoodiston koodille, niin kun sitten tämä raportoitava jakso on valmistunut, sen jälkeen vaan siirretään tilien saldot vastaaville raportointikoodeille niiden saldoiksi. Ja tästä aineistosta muodostetaan tiedosto. Ja tällä hetkellä koodistossa on valmiina tuloslaskelman ja taseen koodit eri yhtiömuodoille. Siellä on osakeyhtiö, osuuskunta, kommandiittiyhtiö, avoin yhtiö ja toiminimi. Koodisto on rakennettu niin, että se palvelee kaikkia näitä yhtiömuotoja. Ja tuloveroilmoituksissa on nyt mäppäystyöt tehty valmiiksi EVL:n ilmoitukselle 6b, 6.2 ja TVL:n ilmoitus 7a. Ja seuraavissa vaiheissa tullaan tekemään sitten näiden henkilöyhtiöiden pääverolomakkeet myös. Ja nyt sitten, mikä on meidän aikataulu? Aikataulu on se, että nyt kun nämä mäppäykset on tehty, niin tämä on pilotointivaihe alkaa nyt. Ja me tehdään pilotointeja tässä syksyn aikana niin, että me testaamme tilikarttojen siirrot ja toteutukset raportointikoodistoon. Testaamme sen raportointikoodiston siirron operaattorin järjestelmään ja myöskin tämän toteutamme tänne operaattorien järjestelmään tämän mäppäyksen valmiiksi niin, että kun koodi tulee, niin se osaa mennä oikeaan kohtaan verolomakkeen solua. Ja tietenkin sitten se varsinaisen tiedoston lähettäminen eteenpäin. Ja tämä tapahtuu sekä nyt näiden tilastokeskuksen raporttien että näiden mainittujen veroilmoitusten osalta. Ja tuotantokäyttö, niin kuin täällä on mainittu, niin alkaisi vuoden 2011 alusta, mutta siten, että todennäköistä on, että vain ne tilikaudet, jotka alkaa 2011, voidaan ottaa mukaan, koska tämä tilikarttojen kohdistustyö ja se vertailu siihen raportointikoodistoon on pakko tehdä ensin. Ja se on tehtävä ennen kuin näitä kirjauksia aletaan tekemään, niin käytännössä varmasti tammikuussa 2011 alkavat tilikaudet on ne, josta tätä voidaan sitten tehdä. No sitten jatkokehityksestä. En malta olla tässä sitten siitäkin kertomatta. Mehän on nyt tehty, raportointikoodisto muodostaa aidosti kivijalan sille jatkokehitykselle. Nyt meillä on valmiina tilinpäätöksen runko siinä mielessä, että meillä on tuloslaskelma ja tase siellä valmiina. Nyt meidän tarvii vain lisätä sinne sitten liitetietoja ja taseerittelyitä ja me päästään sähköiseen tilinpäätökseen. Alkuvaiheessa raportointikoodistotiedosto on tekstitiedostoa, tunnustietoparimuotoista, mutta tätähän me emme tietenkään sitten täällä sähköisessä tilinpäätöksessä voi hyödyntää, vaan sitten me siirrymme suoraan XML-pohjaiseen raportin muodostamiseen ja siinä meidän täytyy käynnistää sanastotyö. Ja toisena näkökulmana, siis tämä sähköisen tilinpäätöksen tuottaminen on täällä todella nyt, se on tämän FIA 2 yksi osa projekteista. Mutta sitten tämä viimeinen kohta täällä, että nyt kun meillä on raportointikoodisto, niin tämä myös tuolla verotuksen puolella voisi johtaa, minä täällä nyt vähän ehdottelen verohallinnolle, että mehän voitaisiin myöskin lähteä tuloveroilmoittamista tekemään oma-aloitteisesti. Meillä on kausiveroilmoitukset alvissa ja työnantajamaksuissa. Nyt raportointikoodistolla voidaan tuottaa tuloveroilmoitus vaikka joka ikinen kuukausi. Me voimme itse näyttää, paljonko meillä on olisi verotettava tulo ja me voisimme ennakoita maksaa ja sitten tarkistetaan siltä osin, kun verohallinto näkee, että tarkistettavaa on. Mutta tämä muodostaa oikeasti pohjan myös tällaiselle tulevaisuudelle. Okay. Eli siellä on sitten se viimeinen sivu, jossa on kuva meidän raportointikoodiston kotisivusta. Käykää siellä tutustumassa ja katsomassa. Sieltä on ladattavissa tällä hetkellä raportointikoodiston pilottiversio. Siellä ei ole ihan kaikkea vielä ja meille tulee varmasti muutoksia sekä tämän pilotoinnin aikana, mitä me käytännössä huomataan, mutta myöskin muutamat veroilmoituksen kohdat on vielä selvittämättä, mutta siellä on hyvin vähäisiä muutoksia ja normaalin perusyrityksen ilmoittamiseen niin ne koodistot on kyllä oikeasti siellä olemassa. Ja toki
kaikki ne havainnot, mitä te täältä nyt löydätte, niin ovat tervetulleita meidän pilotointivaiheessa tähän hankkeeseen ja kaikki lisätiedot. Käykää siellä ja tutustukaa koodistoon ja tehdään yhdessä tästä nyt sellainen juttu, että me päästään tekemään työtä oikeasti mielekkäästi, sitä mitä me oikeasti osataan. Kiitoksia. Nähdään. Tämä on kiinni.